Ja tää on jo lunta ja nytpä ei olekaan ne kirkas taivas. Tämä räntö rupeaa imeekettä työtä. Skodan kahto on toinen takainen, niin tuo jarru, niin me ei ole aina jumia. Tän vähän liikutaan sitä tuossa. Tämä puoli aina jummi. Se on sulla tuo jää tuonne, niin se jumittaa sitä. No aina tuolla rautatangolla, niin hutkina sitä aamusella aina. Puolituntisen, niin on se sitten aina auki. Pitää nyt tulla samalla myös cold start tässä. Tai ei nyt hirveän cold startti ole, kun minä äsken töistä tulin. No sitten tuosta pari tuntia, niin katsotaan lähtökö se ennen käynti. Ja vähän vaan sitä liikutaan, niin. Katsotaan niin. Lähtökö se cold start? Cold heart. Köytettömästi lähti käyntiin cold start. Ja tuo muuten ihan normaalisti syttys ajovalot, niin kun käännistä, mutta tästä nyt syksyllä pimeintä, nyt ihan tuossa loppusyksystä pimein tuo ajovalo, tuo automatiikka, tai se mikään levitin valo muista, joku relemmän näistä. Näitä kehän lähteä pitää huolossa laita tuossa kesällä sitten. Tää nyt kokeilla pyörikkö, tämä pyörä on se, joka jumii. Katsotaan lähtökö se pyörimään siinä. Minä vähän liikuttelen sitä edes takaisin. Kyllä se liikkuu. No kyllä se nyt ei oo. Tänä aamuna penkäs jarrua siinä vähän piellä, niin saattaa olla, että se sulattaa tuolta sen. Sulattaa roudan ja jään. Linnut, olkaa takaisin. Skodasta sulattakaa jää. Vaan tuohon nyt autonpaan lämpimämpäne. Kello kytkimellä lämpimään. Elää nyt suumoo vielä ne vittumassa. Kulattakaa tämä roudan ja jään. Linnut tiuli. Tää kesä sydämeen. Kulattakaa tämä routainen jää. Routainen jää. En kehtona, olis pitänyt nuo vanteet puhistua tuossa tuolla rengasraavalla, mutta en kehana sitten olokkaan. Tää kahto huomenna puhista, kun en niin kovaa pakka. Tuosta tänä aamuna läksin, niin luistatti toinen pyöräjumi kiinni. Nyt ei tuntuna ole. Se nyt uomusella pellolla. Kun jätänkin sen pyörimään tuonne, niin on lämmin auto uomusella. Sen myöten. Olisikin hyvä idea, olisi lämmin, varmasti lämmin auto. Aivan loistava idea tuossa. Näin illan kähme. No, sammutetaan nyt pois. Lämpimässä sammutetaan se. Lämmihän se nyt aika lämmin monen moottoroja. No, kehtuutuksen puolelle mennä tämä. Huvittana ennen iltasella ruveta. Iltasella ruveta huvittana ennen ruveta
kahdelemman. Vähän se auttaa tuohon jarrua pitää. Tämä on se pöllyvä lunta kerree tuonne. Ja se on tiukassa sitten, se ei lähe. Pitäisi johonkin tuota seinää ajan. Lukkoon pitäisi laittaa se. Ova pattes. Ui, no ne. Kiitoksia, hyvää yötä ja palataan sitten huomenna. Niin tuo vieläkin aika tuntuu housusta läpivä. Aika viileä. Popcornia tähän ja täki alla ilta vietti tämä. Huomannahan se työntää imeekettä sitten. Koko päivän työntää imeekettä. Skiineri on aika jouluinen. Aika luminen on kiineri. Tuo. Luminen kiineri on niin. On, lunta on kiineri. Tunkin päällä on jo puutarakinun päällä, niin on kiineriä on hirveä. On se. On se semmoista. Joo. Te tuppa ruppee paleltamaan. Hirveä. Voi vapaa. Ja Suomen lippu on salossa, sappulilossa.